Oli heinäkuun 4. vuonna 26, kun me Kotkasta lähdettiin. Täynnä ja laivamme täypous, kun me seilattiin Amerikkaan päin. Oli mahtava peräsin ja mastoja liittota laivaksi kaukaa jo näin sen, koska toinen oli se, niin annettiin siis sille liveksi Suomen joutsen. Oli miljoona laaria lumpuja siellä ja miljoona paajaviljaa. 2 miljoonaa koiraa kun räkkytti vielä, oli miljoona kissaiden hiljaa. 5 miljoonaa kyytä, 6 miljoonaa pyyjä. Rikki eriä laskenut enkä tossua huolista koskaan mä syytä näitä kuljet Suomen joutsen. Jörhän soitteli viulua, vaan naiset tanssivat kyllistille. Ettei tahtonut pois kukaan laivasta pois, eikä hilpeinä kun katseltiin. Koska hurmasin eiloista kainoimmatkin soittopaidolla viulun ja jousen. Kaikki rouvista tyttäriin, siitä tunnettiin Suomen jousen. Siellä Raumalta päin vanhan Nortamon näin humpa veikoista Joutselan Teijon. Oli Tamperin kai, joka peisteli vain kansa ylpeän Balsaanin Veijon. Oli Kekkonen Kainuusta kännissä niin, että tempaisi tervoa lärviin. Tämä riimittiin vain kyllä kunnian sain, kun en jäänyttä Suomen järviin. Merikarhulla työ aina vaivana on, yössä yksin hän nukkua saa. Mutta maassahan vain voistaa saa palkinnon, kutsut hurmaavat häntä odottaa. Siellä laulut soi aina kännätä pois, siellä murheita muistelee. Meidän kalliin kun nää heti käyn köyrimään, siitä tunnetaan Suomen jouksen. Vuotta 7 seilattiin Jenkkilään päin, Dunkran rokkoon kun laivaamme iski. Olin ainoat pari, jotka selvitä sai, minä vain sekä kapteenin piiski. Siellä myrskyssä jollalla kelmaa jäi, voidaan nähnyt mä sittemmin en. Sitä mietin mä Meksikon soutaessain. Yksi seilahdut Suomen jouten. Ihanaa.